Seuraavana ohjelmassa meille tuo ministeriön tervehdyksen Georg Henrik Wrede, joka toimii johtajana opetus- ja kulttuuriministeriön nuorisoyksikössä. Ole hyvä. Väki, tässä on mukava tulla antamaan tervehdystä. Tietysti tässä miettii, että millä tavalla hoitaa tämmöistä tervehdystä oikealla tavalla, kun puhutaan verkkonuorisotyöstä. Ensimmäinen reflektio oikeastaan, joka liittyy tähän edellisiin puheenvuoroihin ennen taukoa, liittyy siihen, että ei ole kyllä ilman merkitystä, että kuka jotain palvelua tarjoaa. Vaikka Jukka mainitsi, että tehokkuus on ja laatu on tärkeä asia, niin palvelun tarjoajakin on tärkeä. Ja voidaan sanoa, että se korostuu nimenomaan tämmöisessä tilanteessa. Palvelun tarjoaa nyt opetus- ja kulttuuriministeriö tervehdyksen kautta, ja sitä ei voi ulkoistaa jollekulle toiselle. Eli sillä on merkitystä, että nimenomaan tämä palvelutarjoaja on tässä juuri nyt. Ja mä haluankin vähän reflektoida yleisesti tästä verkkonuorisotyöstä näiden asioiden ympärillä. Mikä se palvelujen tarjoaja on, kuka tekee mitä ja miksi. Tässä on hyvä verken kortti, ja me voidaan käyttää tämmöistä sosiologista tuttua dekonstruointia. Me ruvetaan ottamaan käsitteet pieniin paloihin ja tarkastelemaan niitä. Mitä nämä tarkoittaa? Ja jos ajattelen tätä helpointa sanaa tässä verkkonuorisotyön valtakunnallinen kehittämiskeskus, niin se on tämä valtakunnallinen. Se on valtiolle hyvin selkeä sana nimittäin. Se ehkä ei kuitenkaan sitten kaikin muuhun tähän liittyen ole hirveän selkeätä. Mutta jos aloitan sillä selkeämmällä palalla ja sanon, että valtakunnallinen kehittämiskeskus, se tarkoittaa siis sitä, että tehdään jotain koko Suomen alueelle, koko tälle valtiolle tärkeää työtä. Se ei ole vain paikallista tai alueellista Helsingissä tapahtuvaa, vaan se on koko Suomen nuorisotyötä palveleva. Ja tämä valtakunnallisuus on siis tärkeä elementti, josta pitää kovasti pitää kiinni. Ja meille eritoten rahoittajana se on yksi niistä tärkeimmistä asioista. Tietysti valtakunnallisuus ei tarkoita sitä, etteikö voi hyödyntää paikallisia ja alueellista asiantuntemusta ja yhdistellä asioita paikalliseen elämään. Me ollaan kuitenkin aina kiinni paikallisessa elämässä. Mutta tämä valtakunnallisuus tietysti tuo mukanaan sen painoarvon, mutta myös taakan, että pitää tehdä asioita niin, että jokaiselle nuorelle tulee hyötyä tästä työstä. Ja siinä on paljon asiaa. Valtakunnallisuus tietysti myös tarkoittaa jonkin tyyppistä osaamista. Tarkoittaako se huippuosaamista Suomessa? Se tarkoittaa jotain, että me sanotaan, että tämä on se valtakunnallinen asia, jossa ollaan keskitetty meidän osaaminen tähän. Valtakunnallisuus nuorisotyössä on siis siinä mielessä helppoa, mutta verkkonuorisotyössä en tiedä. Ja tässä tulen ehkä toiseen asiaan, joka liittyy kulttuuripuoleen, ja se olikin esillä Leenan aloituspuheenvuorossa. Se, millä demokratia ja kulttuuri liittyy toisiinsa. Jukka myös toi kulttuurin mukaan tähän. Mikä tämä valtakunnallisuus verkkonuorisotyössä on? Mä sanoisin, että ehkä tässä on semmoinen mielenkiintoinen asia, että riippuu vähän siitä, että millä kielellä näitä katsoo.
Jos googlatte valtio, niin en sitä nyt tehnyt, mutta jos te teette sitä, niin mun arvio olisi, että tulee aika paljon suomalaisia sivuja, eikä tule hirveästi muualta. Eli suomen kieli tietyssä mielessä toimii tässä valtiollisessa kontekstissa. Jos googlatte staatten, niin mä olen aika varma, että saatte aika paljon ruotsinkielisiä sivuja Ruotsista. Ja staatten siis ei ole enää Suomen valtio. No mitä tämä tarkoittaa valtakunnallisessa verkkonuorisotyössä? Tämä tarkoittaa sitä, että riippuen siitä, millä kielellä me käytämme tätä verkkotyökalua, niin maailma näyttää hyvin erilaiselta. Ja tämä on ehkä yksi asia tässä valtakunnallisessa verkkonuorisotyössä, kun me mietitään monikulttuurisuutta, että mitä se tarkoittaa, kun toimitaan yhdellä kielellä tai toisilla kielillä. Mitä ne tuo mukanaan, millä tavalla me hahmotetaan maailmaa, millä tavalla me nähdään asioita. Ja ehkä suurin ongelma nyt ei ole se, että googlataanko suomeksi vai ruotsiksi, vaan se, että useimmiten nuorisokulttuurissa tänään englanti on se pääkieli, jolla mennään. Ja tämä liittyy siinä mielessä ongelmaan, että meidän maailma rajoittuu silloin englanninkieliseen lingua francaan, mikä on tietysti mukava juttu, koska frankkahan ei ole kyllä englantia, vaan jotain muuta. Ja tässä nähdään vaan, että eri aikajaksoina eri kulttuuriset ympäristöt ovat vaikuttaneet ihmiskunnan historiaan eri tavalla. Ja tämäkin tekninen kehitys, mitä meillä nyt on, tuo mukanaan tiettyjä mahdollisuuksia, mutta valitettavasti ehkä myös rajoituksia sillä tavalla, että emme aina näe sitä koko maailmaa, vaikka se teoriassa on meidän edessämme. Harva meistä googlettaa saksaksi tai ranskaksi, kun halutaan tietää, mitä maailmalla tapahtuu. Ja voidaan sanoa, että paljonko sitten arabian kielellä, somalin kielellä tai muulla hoidetaan näitä palveluja. Ja millä tavalla asiat näyttäytyy silloin. Jos otetaan arabian kieli, niin muslimit puolella meillä on hyvä saitti, suomalaista perua oleva, joka toimii muslimimaailmassa, meidän verkkomaailmassa, ja se ei ehkä tule heti esiin muuten. Eli mitä se valtakunnallisuus tarkoittaa verkkonuorisotyössä, riippuu siitä kulttuuriperimästä ja millä tavalla me tulemme siihen mukaan. Ja se on tietysti yksi iso haaste tässä työssä. Tällä en tarkoita sitä, etteikö tehdä suomen kielellä verkkonuorisotyötä, en missään tapauksessa. Mutta haluan vain muistuttaa siitä, että meidän täytyy miettiä, että mitä se valtakunnallisuus tarkoittaa maailmassa, jossa kuitenkin valtion rajat on enemmän häilyviä, jossa mennään suurempiin kokonaisuuksiin, missä meillä on Euroopan laajuista asiaa. Millä tavalla se vaikuttaa näihin? Kyllä se vaikuttaa, etenkin jos ajatellaan verkkonuorisotyötä ja verkossa tapahtuvaa asiaa, niin verkot ovat kansainvälisiä ilman muuta. Ja silloin tämä kansainvälinen ulottuvuus kaikissa eri muodoissa tulee esiin. Ja silloin tietysti meidän täytyy miettiä, että mitä se tarkoittaa Suomen näkökulmasta, mikä on Suomen intressit, mikä on Suomen valtion intressit, mutta myös Suomen nuorten intressi. Ja Suomen nuorten intressit ja Suomen valtion intressit tietysti voivat olla eri asia. Että siitä pitää huolta. No sitten verkkonuorisotyö on myös siinä mielessä jännä sana, että siinä on nuorisotyö. Nuorisotyöstä Leena nosti myös esiin paljon ajateltavaa. Verkkonuorisotyötä on, miten tässä sanotaan, nuorille verkossa yhdessä. Se on siis suunnattu tietylle kohderyhmälle. Ja tämä on myös mielenkiintoinen asia, joka kannattaa pohtia. Se ei sinänsä ole erilaista verkkonuorisotyö siinä kuin muu nuorisotyö. Jos ajatellaan verkkonuorisotyötä, niin se voi tarkoittaa, että luodaan tiloja nuorille verkossa. Aivan niin kuin luodaan fyysisiä tiloja nuorille kaupungissa.
esimerkiksi tämä fyysinen tila on semmoinen. Se on siis ikään sidottu, ikään rajoitettu. Meillä on myös muita tiloja, missä nuoret ovat. Eivät ole vain niissä heille tarkoitetuissa tiloissa, koulussa ja nuorisotiloissa. Otetaan kauppakeskus. Se on aikuisille rakennettu, aikuisten maailmaan rakennettu asia, mutta nuoret käyttävät sitä omalla tavallaan. Ehkä se on juuri sama kuin Facebook, joka vissiin on lähtenyt siitä, että aikuiset miettivät sitä, että millä tavalla he pitävät yhteyttä vanhoihin luokkakavereihin. Nuoret käyttävät sitä toisella tavalla. Ja tässä tietysti peilautuu sitten se kysymys nuorisotyöstä, sen tarkoituksesta ja perimmäisestä funktiosta. Milloin me tehdään tiloja nuoria varten ja mikä on se oletusarvo, ajatus, mitä meillä on siitä, mitä nuoret tulevat sinne tekemään ja paljonko he saavat sitä tehdä ja paljonko me ohjaamme heitä ja millä tavalla. Ja tietysti nuorisotyö on kasvatuksellista työtä myös. Sillä on määränpää siinä mielessä. Ja se on yksi osa sitä. Ja toinen osa nuorisotyötä on tietysti sitä, että nuoret toimivat itse omaehtoisesti. Ja nämä kaksi pitää miettiä, että millä tavalla ne kulkee käsi kädessä. Verkossa tämä ehkä on vielä vaikeampaa hahmottaa näitä linjoja ja eroja kuin fyysisessä maailmassa. Fyysisessä maailmassa voidaan aika nopeasti hahmottaa, kenelle joku tila on tarkoitettu. Tietysti sitä nähdään myös verkossa. Voidaan katsoa, minkälaista graafista ulottuvuutta jollain verkkosivulla on, miltä se näyttää, kenelle se on suunnattu sillä tavalla. Grafiikka kertoo aika paljon siitä, kenelle se on suunnattu, ketä on ajateltu. Mutta se on vain yksi asia. Se ei tarkoita sitä, että käytännössä kaikki juuri käyttävät niitä välineitä nimenomaan sillä tavalla. Ja tässä verkkonuorisoasiassa, verkkonuorisotyössä meillä on varmasti paljon ajateltavaa siitä kantilta, että ketkä tulevat millä ajatuksilla ja millä tavalla mukaan. Ja mitkä ne haasteet on sitten niille aikuisille toimijoille, jotka toimii tämmöisessä ympäristössä. Tähän verkkopuoleen uuteen teknologiaan liittyy myös mukavasti tämä tanssiesitys, millä aloitettiin koko tämä päivä. Ja mä pohdin kovasti sitä, että millä tasolla onnistutaan tai ei onnistuta Suomessa liittämään nuoria yhteiskuntaan. Se, että kuulutaan yhteiskuntaan, niin nimenomaan liittyy siihen tärkeeseen asiaan, että halutaan olla siinä mukana. Sillä kuulumisella, liittymisellä ollaan osa yhteisöä. Ja se on ehkä juuri se, mikä on kiikastanut nyt, kun ollaan puhuttu Pohjois-Afrikan tilanteesta, että ei olla osa yhteiskuntaa. Se on tätä prekari-keskustelua, mikä meillä myös on Suomessa. No miten tämä liittyy tanssiin? No kyllähän se on niin, että meillä näköjään toimii hyvin tämä liitettävyys, kun nuoret, jotka pelaa pelejä, siihen tekee liiton, joka rekisteröidään ihan valtiolle, niin kuin yhdistysrekisteri on valtion rekisteri yhdistyksistä. Eli kyllähän meillä on siis liitettävyys tässä, joka on aika iso. Ja tässä on tietysti myös toinen kysymys, mikä on etenkin nuorisotyössä usein esiin tuleva. Mikä on vapaan toimintaryhmän, vapaiden yksilöiden tekemistä ja milloin se on organisoitua vapaata aikaa, milloin se on epäorganisoitua aikaa, mitä tehdään, tai heikosti organisoitua aikaa, ja milloin se sitten menee kilpailuurheiluksi. Ja jos haluaa vetää rajaa, niin kuin kunnon virkamies tietysti vetää rajoja eri hallintokuntien välillä, niin milloin siirrytään nuorisopuolelta urheilupuolelle liikuntayksikköön, ja milloin ollaan siinä. Ehkä tämä toinen esimerkki voisi olla se, kun sählyä alettiin pelaamaan, sitten siitä tuli Salibändiliitto, ja silloin se on liikuntapuolen huippu-urheilua, eikä enää nuorisotyötä samalla tavalla.
Ja tämä tietysti on semmoinen asia, mikä on nuorisotyössä mielenkiintoista. Eli millä tavalla yksilöt ovat läsnä tekemässä sitä omaa asiaa ryhmässä. Yksilöt nimenomaan ryhmässä. Siinä mielessä tämä yhdessä, siis minä luen sitä myös nuorten kesken, ei vaan aikuisten ohjauksessa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että on hirveän tärkeää miettiä niitä paikkoja, mitä me verkossa tehdään nuorille, millä tavalla se verkko nuorisotyö antaa mahdollisuuksia tehdä yhdessä rauhassa asioita. Siihen tietysti tulee taas ne haasteet toisella tavalla. Kun avataan ovet tämmöiseen fyysiseen tilaan ja sanokaa tehkää täällä yhdessä, niin sitä voidaan kontrolloida niin hyvässä kuin pahassa tietyllä tavalla. Verkossa emme ihan samalla tavalla vielä tiedä, millä tavalla kontrolloidaan asioita ja kuinka, ja ketkä kaikki ovat sitä kontrolloimassa. Tästä on paljon keskustelua siitä, paljonko valtiot tekevät mitä verkossa, kenenkä lukuun. Ja mielestäni tähän liittyy myös niitä suuria asioita tulevaisuuden suhteen verkkonuorisotyössä. Millä tavalla kasvatetaan kansalaisia, tulevia kansalaisia verkossa toimimiseen, uuteen tapaan olla koko ajan myös verkossa. Tässä en ehkä näe verkkoa erityisenä alueena sinänsä, vaan se on ihan niin kuin kaikki muut asiat. Pitää tietää, millä tavalla toimii fyysisessä liikenteessä, ja pitää tietää sitä, että millä tavalla toimii digitaalisessa liikenteessä. Ei siinä sinänsä ole suuria eroja näin ihmisnäkökulmasta, ihmiskäsityksistä ja käyttäytymiskoodien suhteen. Siinä on ehkä eroja siinä, millä tavalla voidaan tunnistaa ihmisiä, millä tavalla se kontakti syntyy, mutta sinänsä ne ihmisarvon asiat eivät ole erilaisia millään tavalla. Tässä on siis suuria mahdollisuuksia, mutta tietysti tässä on suuria asioita myös pohdittavana, millä tavalla tätä tehdään. Ja tämä haaste koko ajan tulee siitä valtakunnallisuudesta, siis mitä me tarkoitamme, missä me liikumme tässä. Onko niin, että valtakunnallinen verkkonuorisotyö, jota tehdään Suomessa, koskettaa myös vaikka niitä suomenkielisiä oppilaita, jotka käyvät suomalaista koulua Espanjassa? Luultavasti. Jos he haluavat toimia suomen kielellä, niin tämä on mainio paikka siinä tehdä verkkonuorisotyötä. Se tietysti asettaa toisia haasteita sille. Ja tietysti voidaan taas kysyä, mitä on Suomen valtion intressi sitten siinä. Se voi olla suuri tai pienempi, ja tässä pitää miettiä sitten näitä resurssikysymyksiä siinäkin valossa. Kolmantena asiana mä haluaisin miettiä tätä verkkotilaa ja verkkotyötä, mitä tähän asti on tehty. Ja näyttäisi olevan sillä tavalla, että kun tästä historiikkikatsauksestakin tuli esiin, niin meillä on ollut se kuva, että me tehdään hirveästi ennaltaehkäisevää työtä verkossa. Ja niinkin, jos katsotaan niitä palveluja, mitä me aikuiset suunnitellaan ja mitä me ajatellaan, että me verkossa tehdään nuorten hyväksi, niin kyllä se on paljon lähtenyt siitä, että me ennaltaehkäisevästi informoidaan eri ongelmista. Ja ehkä nuorten näkökulma kuitenkin tähän on se, että he ottavat yhteyttä näihin palveluihin silloin, kun se haaveri on jo sattunut ja kysytään, että mitä nyt. Ja silloin ei ehkä enää ole kysymys ennaltaehkäisystä. Ja tässä tämä valtakunnallinen verkkonuorisotyö, millä tavalla sitä kehitetään, niin mä näen, että tässä on suuri haaste ja suuri tehtävä. Eli millä tavalla siirrytään siitä, että meillä on pulma kulmaa tai meillä on vastaavia sinänsä hyviä palveluita, missä vastataan kysymyksiin myös siihen, että pystytään tekemään
ennaltaehkäisevää työtä toden teolla. Tämä vaatii tietysti sen saman asian, se yhteyden nuoriin, joka pitää olla luonnollinen ja pitää tapahtua heti samassa yhteydessä, kun muutenkin ollaan niissä piireissä. Eikä siis olla erillinen saareke, niin kuin terveyskeskus, mihin mennään sitten, kun on jotain tapahtunut. Ja tämä on varmasti ollut meille suurin haaste, myös jos katsotaan opetus- ja kulttuuriministeriön kehittämispuolta. Millä tavalla voidaan tukea sen tyyppistä verkossa tapahtuvaa nuorisotyötä, missä nuoret ovat? Koska koko perusajatus verkkonuorisotyöstähän lähtee siitä, että me ollaan siellä, missä nuoret ovat. Mutta jos me ollaan siellä, missä nuoret ovat, ja ne asiat on kuitenkin, tai ne on raamitettu sillä tavalla, että ne on meidän rakentamia tiloja nuorille, niin ovatko ne nuoret siellä vai ovatko he jossain muualla? Ja tämä kysymys askarruttaa meitä kovasti näissä eri ratkaisuissa. Eli verkkonuorisotyö ja sen kehittäminen varmasti tarvitsee omat tilat, jota luodaan nuorille. Mutta se on myös pakko olla sen tyyppistä työtä, missä oikeasti ollaan niissä areenoissa, mikä ikinä ne muodot sitten on, ja ne vaihtelee harmittavan usein, jos sanotaan hallinnollisesti katsottuna, että justi kun päästiin Irkkiin, niin porukat on Facebookissa, ja sitten kun mennään sinne, niin ne on jo seuraavassa palvelussa. Ja tämä on tietysti haaste. Tämä on tämmöistä perässä juoksemista, mistä Jukka puhui, että mikä on se seuraava versio, missä me ollaan. Mä näen, että sillä on tietty funktio, se, että me pyritään juoksemaan perässä hyvässä ja pahassa. Nuorisotyöhön ja siihen kasvamiseen kuuluu tietysti se, että nuoret ottavat etäisyyttä osittain aikuisista, etenkin omista aikuisista vanhemmistaan, ja luovat sen oman identiteetin. Se ei tarkoita sitä välttämättä, että otetaan etäisyyttä kaikista aikuisista, vaan siinähän sen nuorisotyön perimmäinen asia on perusnuorisotyössä, että se tarjoaa aikuisia, jotka ovat toisia aikuisia kuin ne lähellä olevat vanhemmat, jotka kuitenkin ovat siellä tukena, joiden kanssa voidaan keskustella, joiden kanssa voidaan vaihtaa mielipiteitä, joiden kanssa voidaan miettiä maailmaa ja omaa itseä ja omaa suuntaa. Ja tämä tietysti pitää tapahtua niissä paikoissa, missä nuoret on. Ja nyt kysymys kuuluu meille tietysti, että millä tavalla me löydetään ne paikat, missä nuoret on. Mikä on se funktio, millä tavalla me sitä tehdään. Ja tässä meillä on suuria toiveita tämän kansallisen verkkonuorisotyökeskuksen suhteen. Eli millä tavalla me voidaan tietää, että me seurataan oikeita asioita. Se ei tapahdu niin, että me luodaan tietty tila, tietty boksi nuorille ja sanokaa, tässä teillä on hieno hiekkalaatikko, menkää sinne leikkimään. Vaan se tapahtuu sillä tavalla, että ollaan kyllä läsnä koko ajan. Ja luultavasti tämä tulee siis tapahtumaan sillä tavalla, kuten on tapahtunut muualla kaupunkisuunnittelussa tai muussa reaalimaailmassa, jos sanotaan niin, että nuoret ottavat niitä tiloja käyttöön toisella tavalla, vaan kuin mitä me ollaan ajateltu. En usko, että Kiasman ulkopuoli, se puisto siellä on rakennettu nimenomaan skeittaajia varten. Mutta ne nyt siellä on. Ja silloin meidän tietysti pitää miettiä, että millä tavalla aikuisyhteiskunta ottaa siitä kiinni. Onko se häiritsevää, niin kuin yleensä katsotaan, että nuoret on, vai millä tavalla luodaan sitä yhteyttä. Ja millä tavalla me ollaan sitten läsnä aikuisina siinä tilassa. Ja tämä kysymys on verkossa myös se iso asia. Millä tavalla me liikutaan eri medioissa, mitkä ne paikat on, mitä luodaan myös aikuisille. Ja millä tavalla me ollaan siinä mukana katsomassa, miten nuoret käyttävät niitä toisella tavalla. Tässä on suuria asioita, jotka liittyy sitten kehittämiseen ja tähän taloon. Jos katsoo pelimaailmaa, mikä on myös ollut esillä, ja ne, jotka kävi toisessa kierroksella katsomassa niitä
pelikoneita, niin siellä tehdään paljon yhteistyötä aikuismaailman pelikehittämisen kanssa. Se on myös sitä, että sidotaan nuoria tähän aikuismaailmaan. Mä näkisin hyvästä. Siis sillä tavalla, että katsotaan millä tavalla tämä aikuisten rakentama maailma toimii. Ei se logiikka aina ole hirveän kirkas, eikä se välttämättä aina ole se paras vaihtoehto. Nuoret voivat itse muuttaa sitä vaikuttamalla, mitä se tapa on, millä siellä ollaan. Mutta pitää avata ne mahdollisuudet tehdä työtä. Ja siinä mielessä mä näen, että verkkonuorisotyössä ehkä on suuremmat mahdollisuudet kuin niin sanotussa tavallisessa nuorisotyössä myös rakentaa sponsoreiden kanssa asioita. Ja se ei sinänsä ole huono, että tutustutaan siihen maailmaan, koska verkko on kuitenkin aika kaupallinen ympäristö monessa asiassa. Se on sen lisäksi myös ympäristö, missä me nähdään ehkä suurimmat ei-kaupalliset voitot. Ja se on mielenkiintoista. Siellä on syntynyt vertaisverkkoja. Sielläkin meillä on, että kaikista ei tarvitse tulla Linux-turvalliseja, mutta siellä ollaan nähty siis asioita, missä tehdään ja hyödynnetään teknologiaa uudella tavalla, joka osittain perustuu vertaisasioihin, osaamiseen ja jakamiseen, ja joka osittain sitten kulkee kaupallista kautta. Ja tämä on varmasti myös semmoinen asia, mitä meidän täytyy miettiä verkkonuorisotyössä. Mitkä rajat täällä tulee vastaan? Millä tavalla valtio on mukana näissä? No, tämä liittyy tähän kehittämiskeskus-sanaan. Mitä ne kehittämiskeskukset ovat? Mä voisin sanoa, että ne on meidän virtuaalivirastoja. Meillä on aika pieni sektori oikeastaan tämä nuorisotoimiala, jos katsotaan opetus- ja kulttuuriministeriön koko henkilökuntaa tai budjettia tai vastaavaa, ja verrataan millä tavalla esimerkiksi Ruotsissa on Ungdomsstyrelsen, ei meillä semmoista isoa virastoa on. Meillä on sen sijaan hyvää yhteistyötä eri tahojen kanssa. Meillä on nämä kehittämiskeskukset, palvelu- ja kehittämiskeskukset, mihin kuuluu muun muassa nuorisotutkimusverkosto. Ne ovat siis omalta osaltaan osittain tai enemmässä määrin meidän rahoittamia tahoja, jotka toimivat kehittämiskentällä tai palvelukentällä ja luovat sitä tietotaitoa myös valtiolle, meille, jotta voidaan tehdä hyviä päätöksiä tulevaisuudessa. Ja siinä tietysti meidän näkökulmasta, jos katsotaan tiukasti valtion näkökulmaa, niin tämä kehittämiskeskus tarkoittaa siis yhdessä tekemistä sillä tavalla, että tietotaitoa kertyy myös meille, ministeriöön ja hallintoon ja sitä kautta poliittiseen elämään ja päätöksentekoon. Ja tämä on erittäin tärkeä rooli näissä kehittämiskeskuksissa myös. Ja sitä ei sovi unohtaa, koska vain sillä tavalla pystytään viemään asioita eteenpäin myös meillä. Eli me ollaan rakennettu tämmöinen virtuaalimaailma, jos sanotaan niin, itsellemme, joka tukee meidän työtä. Ja siksi käydäänkin, niin kuin Jukan Kalvo yhdestä PowerPoint-slaidista näkyi, tämä tulos. Keskustelut meidän kanssa. Mitä se tuloskeskustelu sitten on? Se on nimenomaan sitä, että vaihdetaan sitä tietoa ja saadaan ohjattua meidän näkökulmasta asioita, mutta myös niin, että me saadaan tietoa siitä, että mitä ollaan tekemässä ja millä tavalla asiat on kehittyneet. Ja etenkin ehkä tämä vastavuoroisuusperiaate on tässä tärkeä. Eli siinä on tämä yhdessä aivan toisessa roolissa kuin nuorten välissä. Onko mä ylittänyt aikani? Pikkasen. Silloin pitää lyhentää. Ehkä mä haluaisin
lopettaa silloin sanomalla, että verkkonuorisotyötä tehdään yhdessä nuorten kanssa sillä tavalla, että he ovat aktiivisia toimijoita siellä, mutta myös kehittäjinä. Ja tämä ei liity vaan tämmöiseen juhlapuhe yhdessä asiaan, vaan se liittyy nimenomaan siihen, että me nähdään se ero, mikä kuitenkin on olemassa toistaiseksi sukupolvien välillä. Tämä sukupolvien välinen ero on ehkä niitä suurempia asioita meidän yhteiskunnassa tällä hetkellä, joka jakaa yhteiskuntaa. Voi olla, että ideologiset erot ovat tulleet esiin vahvemmin nyt viime aikoina, mutta muuten sukupolvien väliset erot ovat iso asia. Ja siihen liittyy yhtenä tunnusmerkkinä nimenomaan millä tavalla ollaan verkossa. Puhutaan verkkonatiiveista. Ja se on nimenomaan sukupolvien välinen asia, ei niinkään sukupuolen tai muiden asioiden ero. Ja siinä mielessä tämä verkkonuorisotyö on erittäin paljon enemmän kiinni siitä käytännön asiantuntemuksesta, mitä nuorilla itsellä on, kun ehkä muu kehittämistyö, jota osittain voidaan tehdä tieteellisellä tasolla koulutuksen kautta. Tämä on kokemuksellista toisella tavalla, ja sitten se tietotaito on sen lisäksi myös tällä uudella sukupolvella. Ja siinä mielessä verkkonuorisotyön yhdessä tekeminen pitää olla avointa, niin kuin tässä verkessä on sanottu, että tätä kehitetään. Ja mä toivonkin, että tämä kohta on se, mikä pidetään ehkä kirkkaimmin esillä koko ajan, kun te teette tätä kehittämistyötä. Unohtamatta sitten meitä kalkkiksia, jotka ei kuulu tähän sukupolveen, jotka ovat natiiveja digitaalimaailmassa. Kiitoksia.